Oikein hyvää päivää taas pitkästä aikaa kaikille. Tänään on 4.3. ja tilanne näyttää tässä vaiheessa tältä. Mulla on tuossa loppuvuodesta tuli koeajoille tämmönen liipperi, pyöräalustainen. Ja siinähän sitten tilanteet pääsi sen verran pahaksi, että ostettiin tämmönen yksi kone lisää. Elikkä tää yritys, jossa minä oon töissä, niin Invera osti tämmösen yhden pyöräalustaisen lisää. Tämä on tämmönen 20 tonni painoluokassa lyhytperäinen pyöräalustainen. Tämä on semmonen noin pari tonnia painavampi, entä se edellinen ajokki. Ja mikä oli se Volvo mulla, niin tämä on pikkusen isompi. Joo, mulla ei oo tästä liipperistä niinku aikaisempaa kokemusta. Niin oli ihan mielenkiintoinen ottaa koeajoon tämä, ja se kyllä osoittautui niin hyväksi, että rupesi ihan hymyilyttää, että voiko se kaivinkone olla näinkin hyvän tuntoinen. Volvokkaan ei ollut missään tapauksessa huono, se EVR 150, mutta kyllä mä sanon, että tämä on mukavampi ajaa. Tässä on enemmän voimaa ja semmonen jotenkin mukavampi on tuo hydrauliikka. Eikä tosiaan tämä tuli tuossa joulukuussa koeajolle mulle ja semmosen pari viikkoa sillä tekkiin tuolla erinäköisiä työtehtäviä tuolla työmaalla. Ja se kyllä siinä ajassa osoittautui hyväksi konneksi, että rupesi tuntuu oikeinkin hyvältä. Ja nyt sitten on ajanut mitähän se ois, reilun kuukaudenkohan minä oon tällä touhuillut tuolla työmaalla. Mutta on kyllä hyvä kone. Joo, tässähän on tämä erikoisleveä alavaunu, eli extra wide. Se tulee jonkun verran yli tuosta ylävaunusta. Eli se on noin 2700 on tuo alavaunun leveys. Niin se tuo tosi mukavasti vakkautta tuolla kun tekee kaivuhommia, niin se on tosi vakkaa. Sitten tuossa on tuommoiset paripyörän renkaat. Niin nekinhän tuo sitä vakkautta verrattuna niihin pallonrenkaisiin, että tuolla on sauma. Tai ne on käytännössä ihan kiinni toisaan nuo renkaat. Sen verran on vakkautta päässyt testaamaan, että molokkeja kun asennettiin, niin
silloin kun ylävaunu oli pyöräytetty tuohon sivulle, niin 4 metrin päähän kesti kääntää tuo sen mologin, että alkoi sen jälkeen nousee tuo toisen puolen renkaat ilmaan. Mäpä kokeilen tähän laittaa tuommoisen kuvaa siitä hetkestä. Joo, eli tuossa näkyy, että hyvin kesti tuo mologin pyöräyttää tuohon sivulle, eikä oo tassut ja puskulevyt ei oo maassa. Ja tuo molokki painaa sen 3000 kiloa. Joo, tästähän puuttuu vielä vetokitaa. Tuohon tulee semmonen oikea vetokita, että saa niinku peräkärryn perään. Ja sitten tähän tulee tuo kippihydrauliikka tähän asennettaan myös. Tämä on vielä vähän kesken, mutta ne osat on tulossa. Sittenhän tässä on tuo Enkkoni S60 pyörittäjä. Tämä oli tässä paikallaan. Ja tietenkin tuo pihtikasetti oli tuossa myös. Ja. No tämä kauha, tämä saatiin aika edullisesti tuossa siinä kaupanteon yhteydessä, niin kyllä tuo on ihan aivan hyvä mallinen kauha, että vaikka on tottunut vähän eri malliseen, niin kyllä tuolla on kuitenkin ihan hyvin saa hommat tehty. Sehän tuosta jäi kertomatta, että tämähän oli niinku Liipperin koeajokone, eli se on viime juhannuksena tienoilla lähtenyt kierrokselle. Ja se on käynyt eri yrityksissä sitten sillä, että sitä on saanut testata, kokeilla millä se tuntuu. Ja sitten se viimeisenä tuli tuohon mulle testiin ja sitten ne tekivät siitä, Liipperi teki hyvän tarjouksen siitä ja se oli sitten järkevä ostaa pois. Joo, tämähän tällä samantyyppisellä puomistolla, mikä oli tuossa Volvossa myös, eli se on tuo taittopuomi. Ja tuo on kyllä ihan ehdoton tuossa näissä pyöräalustaisissa, niin ei kyllä ilman tuota, niin ei olisi kyllä yhtään mukavaa tuo työnteko. No niin monessa paikassa siitä on hyötyä. Varsinkin silloin kun ollaan jossakin vähän ahtaamassa paikassa, niin se monesti sitten pelastaa. Tämä on tällä hetkellä aika vakiokuntoinen. Muutamia juttuja tässä on niinku tehty. Muutamia tarroja mä oon ottanut pois. Ja sitten tuonne ylös mä hitsailin itse tuo lisävalotelineen. Elikkä tuonne mä tekin tuo lisävalotelineen itse ja siellä oli tuolla katolla 2 lamppua, niin den siirsin tuohon telineeseen ja sitten tuolla hytin takana, niin tuolla oli 2 lamppua, niin mä ne siirsin tuonne eteen kanssa. Mutta mulla on muutamia lamppuja vielä on tuolla tulossa tähän. En ole vielä saanut asennettua paikalleen. Mutta nythän alkaa olla melko valoisaa, että
sitä jonkun aikaa pärjää kohta ilman työvaloja. Sittenhän tässä on Novatronin mittalaitteet. Ne kuuluu tähän kauppaan. Ne oli tässä valmiina paikallaan. Mutta niitä on sitten nyt pikkuhiljaa opiskellut sen käyttöä. Ei ole aikaisempaa kokemusta siitä Novatronista. Mutta äkkiseltään vaikuttaa ihan hyvältä. Ja jos jollakin siellä kahtojista on kokemusta niistä, niin joo, voi kertoa tuohon kommenttikenttään, että onko ne hyvät ollut vai huonot. Mutta minun mielestä ne ainakin nyt vaikuttaa, että ne on ihan asialliset mittalaitteet. Joo, ja tummennukset tähän tulee vielä noihin ikkunoihin. Se on ollut vähän olo olla tuolla akvaariossa. Kun on tottunut siihen, että on niin tummat on ikkunat, niin ne on tässä tulossa lähiaikoina, ne tummennukset. Eikä se käydä kahtoo tuota pirtistä, että mitä siellä näyttää. Tämäkin on melko lailla vakiokunnossa. Tämä on ihan mittatilaustyönä, itse olen leikannut tuommoisen maton tuo, että voisi olla, että jossakin vaiheessa pitää tehdä joku parempikin matto tuohon. Joo, tässä koeajon aikana, niin tässä oli nuo Liipperin omat kahavat. Ja ne vaihdettiin sitten nämä Enkkonin kahavat tähän, niin ne oli ne Liipperin kahavat semmoset, että ei tottunut oikein niihin, ei tuntunut semmoiselta omilta kahavoilta. Ja näihin on tottunut näihin Enkkonin kahavoihin, niin nämä on ollut hyvät, niin vaihdettiin sitten nämä. Sehän Liipperi lähtee täältä käyntiin. Se pitää ensin laittaa tuosta virrat päälle. Ja sitten pitää ootella vähän aikaa. Ja nyt kun se on herännyt henkiin tuolta ja sitten painetaan täältä. Ja tuossa on tosiaan se Novatronin tuo mittalaitteen näyttö. Tässä oli sitten tuo valmiina tämmönen Liipperi miniratti. Tämä on kyllä hyvä. Ei ole liian paljon tiellä tuossa näkökentässä. Vaikka toki niin mä enimmäkseen kyllä ajaa sillä lailla, että mä ohjaan täältä joustikista. Eli se on kyllä vähällä käytöllä tämä ratti, mutta on se hyvä kuitenkin, että se on tommonen pieni. Täällähän on aika paljon kaikkia nappeja täällä. Äkkiseltään näyttää, että on jostakin 70-luvulta. Mutta kyllä nuo ihan, nyt kun on ollut käytössä tämä, niin ihan hyvin ihan hyvin käteviä nuo napit, että vaikka se on jo, ne on tuollain niinku vanha-aikaisesti tuossa. Mutta kyllä niitten kanssa pärjää. Joo, tässähän tosiaan oli silloin koeajon aikana ne Liipperin omat kahavat ja sitten sovittiin silloin, hierottiin sitä kauppaa, että ne vaihtaa nämä siihen samaan rahaan, niin
nämä kahvat näihin Enkkonin kahavoihin ja sitten näihin saatiin paljon enemmän toimintoja myös näihin kahavoihin. Ja tuolla, no tuo pitää olla tämä nappi pois, että nuo kahavat pelaa. Ja tuolla on sitten tuo ylävaunu jarru, että sen saa lukittua niin tiettyyn asentoon. Tuo otetaan pois ja sitten täältä laitetaan kierroksia. Niin se näkyy tuolla näytössä sitten tuo. Joo, nämähän on nyt samanlainen asennettu nämä kahavat mitä mulla oli aikaisemmat. Eli täällä oikealla kahavalla niin tuossa on suunnanvaihto. Elikkä tuoko painaa eteenpäin ja painaa tuolta painaa ajopoliita, niin silloin lähdetään eteenpäin. Ja keskellä on vappaa ja sitten kun laittaa tuonne päin niin, ja painaa tätä samaa ajopolinta, niin sitten se liikkuukin taaksepäin. Ja täällä oikealla kädellä on tuo kallistajan rulla. Ja sitten täällä oikealla kädellä täällä takana, niin tuossa on pihit. Elikkä se liikkuu tuolla noin. Sitten mulla on myös tuo ajo on täällä, elikkä mä saan käännettyä noita eturenkaita tuolla toisella rullalla. Ja tuo nappi pitää olla päällä, niin sitten mä pystyn näitä kääntyviä renkaita, eli noita eturenkaita pystyy ohjaamaan tällä rullalla. Tämä on erittäin hyvä. Tätä tulee käytettyä niinku joka päivä. Ja tuossa muistaakseni, olikohan tuossa tyytti. Joo, niin on. Ja tuossa on sitten tuo lasinpyyhkiä. Sitten täällä on vapaita nappeja, on muutamia. Ja tuossa on LA-puhelin. Ja sitten jos käy ihan perusliikkeen läpi, niin tällä oikealla kahavallahan se liikkuu tuonne päin ja sitten liikkuu tälle toisinpäin. Ja sitten vettää iteenpäin, niin se liikkuu tuo pääpuomi. Elikkä noin ikkäästi. Elikkä oikealla puolella ei ole muita sitten toimintoja. Tai se tässä on ei korjaa, tässä muistaakseni oli se tuon pyörittäjän lisähydraulikan virtauksen lukitusnappi. Elikkä tuosta kun painaa pitkään, niin se jää sitten se lisähydraulikan virtaus niinku päälle. Ja täällä on sitten tuo pyörittäjä samalla kuin edellisessä. Ja tuossa on runkolukko. Elikkä tuolla on runkolukko, kun laitetaan automaatille. Tässä on tämmönen valintakytki.
niin tuo kun laittaa tuohon automaatille, niin ja täältä laittaa sitten tämän niinku ylös, niin silloin tuo kääntyvä akseli on niinku ihan lukossa. Eli silloin se ei keinu. Mutta sitten kun laittaa tällä, niin sitten se vapautuu sen mukaan, miten lähtee liikkeelle. Eli kun mä lähden liikkeelle, niin se vapautuu, kun mulla on tuo automaattinen runkolukko käytössä ja automaattinen kaivuujarru. Mutta tuon kun laittaa ylöspäin tuosta, niin sitten se pysyy se runkolukko päällä ja se ei lähde keinahtamaan sitten nuriin. Ja täällä tämä on lisähydraulikan rulla ja sitten tämä toinen rulla täällä alempana, niin se on mulla tuolla taittopuomissa. Elikkä jos mä väännän täältä rullaa, täältä tätä alempaa rullaa, niin mulla liikkuu tuo taittopuomi. Sen monesti normaalisti on niinku tällä polokivellä täällä. Mutta mä haluaisin sen tuohon kahvaan, niin se on kyllä nyt osoittautunut ihan hyväksi valinnaksi. Ei oo kyllä kaduttanut. Sitten sitä herkkytä pystyy säätämään täältä näytöltä niin tosi helposti, että se saa menemään tosi hittaaksi tai sitten tosi nopeaksi. Mun mielestä se on nyt semmonen sopiva, että se ei oo semmonen hyökkäävä eikä oo taas liian hias. Tuossa mulla on tuo radiomykistys. Elikkä tämä nappi ja tämä nappi tässä, niin nämä on niinku ohjelmoitavia nappeja. Elikkä siihen pystyy valita sen toiminnon tuolta näytöltä. Niin nyt mulla on se radiomykistys on tuosta ja tuossa on se lasipyykki. Mutta niitä toimintoja voi muuttaa. Ja tässähän kahva saa sitten kun vettää itteenpäin, sittenhän tuo liikkuu tuo kaivuvarsi tuolla. Elikkä nyt kun mä vedän itteenpäin tätä kahvaa, niin se tulee itteenpäin. Ja taas sitten kun mä painan poispäin, niin sitten se lähtee poispäin tuolla. Ja sittenhän tämä on niinku tämä ylävaunun kääntö on tällä vasemmalla kahvalla. Eli se lähtee pyörimään ympäri. Sitten tuosta nappulasta voi liikuttaa tätä puskulevyä. Siitä se liikkuu ylös ja alas. Ja täältä valitaan taas, tuolla on puskulevy valittu, mutta jos halutaan liikuttaa tassuja, niin valitaan täältä nämä. Ja samasta käyttöjuusta liikutetaan. Noitapa ei paljon tarvitse, noita tassuja. Itse en ole vielä tarvinnut koskaan. Sittenhän tuolla on perus työvalonapit, tuosta saa lamppuja laitettua päälle ja käsijarrua on tuolla ja pysäköintivalo, eli parkkivalot saa tuolta ja hätäviliikkua ja
Mutta ihan käteviä nappeja nuo on. No tuossa käden ulottuvilla sopivasti. Tässä on sitten tuo nykyaikainen tämmönen Enkkoni turvallinen tämmönen kauhanlukituspaneeli. Eli jos halutaan kauha vaihtaa, niin sitten pitää painaa tuosta. Ja nyt se kertoo, että paina kauha maahan. Eli se pitää käyttää tuossa kauha tuossa maassa. Ja nyt se hälly, että voi painaa tuosta noita kahta nappia. Nyt kun painaa noita pitkää, niin se nyt aukas tuon lukoon. Ja nyt se lähti tuo kauha pois. Joo, nyt se on tuo kauha on tuolla koukattuna takaisin. Ja sitten kun painaa näitä yhtä aikaa. Ja nyt se se kauha tarttuu uudestaan siihen takaisin. Aluksi tuo tuntuu vähän hittaalta, että vähän hittaampi ja kömpelömpi vaihtaa, mutta kyllä tuohon kun on tottunut, niin ihan hyvä systeemi. Tästä minä en vielä osaa hirveänä kertoa tästä Novatronista. Minun käsittääkseni tämä on niinku uusinta uutta tämä uusin malli tästä Novatronin järjestelmästä. Eli nyt tässä on tämä 2D-puoli käytössä. Mutta siihen saa myös tämä 3D, eli se ottaa ne, saa hyödynnettyä paljon enemmän saa ne työmaan kartat ja mallit saadaan niinku tänne näytölle. Tuolla näkyy merenpinnan korkeus, sen minä nyt jo tiedän. Eli 10 metriä 93 senttiä. Ja sitten kun se pyörittää kauhaa, niin sitten se pyörii tuolla näytöllä tuo kauha. Tämä vaikuttaa avaimelta järkevältä laitteelta. Tuohon mä laitoin tämmösen puhelintelineen. Tuo oli kyllä aika hyvä. Tosi vahva tommonen imukuppi tuossa tuli tuohon ikkunaan kiinni. Sitten tässähän on tuo vepaasto on täällä. Sitten on no tuosta lähtee myös käyntiin se vepaasto. Ja sitten tässä on tuo samanlainen puhelinohjaus, mikä mulla oli edellisessä ajokissa, niin sen saa puhelimella käyntiin. Ja tuossa on peilin lämmitys, eli tuo kun nappaa pään, niin no molemman puolin peilit, tuolla on peili ja tuolla näkyy vähän kanssa peiliä, niin niistä rupeaa kuura sulaamaan. Sittenhän tässä on vielä tuo sähkösäätöiset tuo peili, eli tuosta pystyy liikuttaa niitä. Mutta ihan järkevä oloinen systeemi. Ainakin vieläkin kun se pellaa. Tuosta vapautetaan tuo. Ja tuolla on tuosta lähtee tuo ratti, tuosta pystyy säätämään tätä. Ja tuossa on perus vilikun viikset oikealle ja sitten vasemmalle. Ja tätä korkeuttakin pystyy vielä säätämään täältä
tuosta kun vääntää tuon, niin se pystyy tätä ylös alas. Korkeutta pystyy säätämään. Täällähän on nämä 2 polinta täällä vielä. Niin nämä on nyt niinku vasaralinja polokivet. Elikkä tuonne tulee vasaralinja tuonne puomin nokkaan. Niin jos sinne tulee jotakin tuommoista seulaa tai tuommoista rammeri tai vasaraa, niin se käytetään sitten täältä. Ja tuossa on jarrupolin tämä. Eipä nyt tuu äkkiseltään muuta mieleen tässä voihan sitä laittaa tuohon kommenttikenttään, jos haluaa tietää jotakin muuta, niin voi kommentoida ja minä kokkeilen parhaani mukaan vastata. Voisi tietenkin sammuttaa tämä. Sehän pitää tämä liipperi niin sammuttaa täältä samasta napista, mistä se laitettiin käyntiin. Ja tuosta kun pitää pohjoisa, niin se sammuu, ja sitten kun vääntää tuosta virta-avumista, niin sammuu lopullisesti nuo virrat. Täällä on työkalulaatikot on molemmin puoli. Tuommoiset muoviset laatikot, mutta eiköhän noitten kanssa pärjää. Täällähän on sitten tuo moottori on täällä niinku kyleessä. Sehän monesti on tuolla vähän erilainen tuolla perällä, ja se on tuolla vähän hankalammin saavutettavissa. Mutta tässä liipperissä se on näin päin. Ja tässä on ihan tuo 4-sylinterinen moottori. Siellä on paljon kaiken näköisiä juttuja. Sähköä ja putkia ja monenlaista. En oo ite huoltanut tätä vielä kertaakaan, mutta vois olettaa, että ihan semmonen järkevä oloinen, helpossa paikassa kaikki suodattimet tuossa. Laitetaan luukut kiinni. Niin tämähän tosiaan on se keinuva akseli. Elikkä sehän silloin kun se runkolukon nappi on päällä, niin silloin nämä on niinku jäykkänä. Ja nämä ei pääse liikkumaan silloin. Silloinhan se on jäykkänä silloin tämä koko akseli. Mutta jos se olisi koko ajan päällä, niin sitten sille ei pääisi oikein mihinkään koko koneella. Se aina jäisi suttaamaan. Ja tämä taka-akselihan se on ihan jäykkä. Se ei keinu mihinkään suuntaan. Joo, vaikka silloin toisella videolla sanoikin, että
Että kyllä sitä Volvolla ajellaan, mutta en minä pistä yhtään pahaksi, vaikka nyt joutuu ajamaan tämmöisellä liipperillä. Että kyllä tämä on minun mielestä aivan hyvä työkalu. Ulottuvuuttahan tässä on myös pikkusen enemmän, mitä oli sitten siinä Volvossa. Joo, sehän meinas unohtua kertoa, että tämä on semmonen 631 tuntia ajettu. Elikkä tämähän oli semmonen noin 400, reilu 400 tuntia tässä oli silloin mittarissa silloin kun se tuli minulle tämä. Elikkä melkein uusi. Ei kuitenkaan ihan uusi. Mutta kyllä se mulle kelepaa. Kokkelapa laitan tuosta velikut päälle ja sitten tuolta vielä nuo työvalot päälle. Käydään kattoo ulkopuolelta. Elikkä kyllä tässä niinkö aika hyvin oli jo vakioksi näitä lamppuja. Mutta muutamia mulla vielä tulee lisää. Tuolla kaivuun varressa tuolla oli valmiina nuo 2 lamppua. Ja tuossa pääpuomissa nuo 2 oli tuolla. Ja tuolla katollahan oli ne. No nurkissa oli 2 ja katolla oli sitten ne 2. No 2 keskimmäistä ei vielä pala, kun niihin ei oo vielä. En oo kerennyt tehdä niitä sähköjä siihen valmiiksi. Tuossa on 1 lamppu. Ja täällä perässä on nyt 2 lamppua molemmin puolin. Ja tuohon minä laitoin itse tuo 1 lampun tuohon. Se osoittaa tähän niinkö tähän sivulle. Ja tämän toisen sivulampun on laittanut kanssa. Sitten varustelussa ne olivat laittaneet nämä vilikut tuohon. Elikkä molemmin puoli vilikkuu omalla rytmillä, niin silloin kun on majakat päällä, niin ne vilikkuu nuo vuoron perään tuossa. Mutta kyllä tähän vielä muutamia parkkilamppuja pitää laittaa tuohon ja sitten niitä muutamia vilikkuja, ropovilikku ledejä pitää laittaa vielä muutamia ja sitten ne ikkunat pitää tummentaa ja jotakin semmosia muutamia pikkujuttuja, niin heti tässä kun kerkii. Mutta kiitoksia kun kahtoit tämä video. Laita kommenttia mitä tykkäsit tästä videosta ja palataan taas tuossa ensi kerralla asiaan.